Forksin lukion juhlasali oli koristeltu kultaisilla valoilla ja pehmeänvärisillä serpentiineillä. Musiikki soi hiljaa, kun parit keinuttelivat tanssilattialla. Bella Swan ei ollut koskaan kuvitellut olevansa tanssiaisissa, ei oikeissa, ja varsinkaan Edward Cullenin kanssa. Hän piteli Bellan kättä, johdatti häntä tavallisella salaperäisellä viehätysvoimallaan. Huolimatta hänen protesteistaan, että hän oli kömpelö, Edward liikutti häntä mahdottomalla sulavuudella, kuin Bella olisi ollut pelkkää ilmaa hänen käsivarsillaan. Sinä uskot yhä, ettet kuulu tänne, Edward sanoi hymyillen. Koska en kuulu, Bella vastasi, katsoen alas tennareihinsa sen sijaan, että olisi käyttänyt korkokenkiä, joita Alice oli yrittänyt saada hänet pukemaan. Edward hymähti pehmeästi, mutta yhtäkkiä hänen ilmeensä muuttui. Hänen kehonsa jännittyi ja katse kääntyi juhlasalin takaovelle. Bella rypisti otsaansa ja kääntyi juuri ajoissa nähdäkseen kalpean hahmon varjoissa. James, vampyyrinmetsästäjä, ei ollut kuollut. Ennen kuin Bella ehti reagoida, kaikki tapahtui liian nopeasti. James tempaisi hänet pois Edwardin käsivarsilta nopeudella, jota kukaan lähellä olevista ihmisistä ei huomannut. Ennen kuin hän ehti edes huutaa, hän oli jo ulkona, vedettynä metsään. Edward ja Cullenit reagoivat alle sekunnissa, mutta Jamesilla oli jo etumatka. Bella! Edwardin ääni kaikui kaukaisuudessa. James tarttui hänen kurkkuunsa ja paiskasi hänet brutaalisti puuta vasten. Bella kuuli kylkiluidensa rusahtavan. Niin paljon vaivaa yhden heikon ihmisen takia, James pilkkasi, hänen punaiset silmänsä hehkuivat ilosta. Edward löytää minut. Tiedän sen, hän virnisti. Hänen hampaansa välähtivät ennen kuin upposivat Bellan kaulaan. Kipu oli välitön. Polttava tuli levisi puremasta, syöksyi hänen suoniinsa kuin happo. Bella huusi tuntiessaan myrkyn valtaavan hänen kehonsa. Silloin Edward ilmestyi. Hän syöksyi Jamesin kimppuun karjahduksella, jota Bella ei ollut koskaan ennen kuullut. Hänen raivonsa oli hallitsematon, primitiivinen. Hän repi Jamesin pois Bellasta ja he joutuivat brutaaliin taisteluun, kaataen puita ympärillään. Mutta se oli liian myöhäistä. Bella ei pystynyt liikkumaan. Hänen kehonsa paloi liekeissä, hänen luunsa tuntuivat murenevan sisältäpäin. Edwardin ääni kuului kaukaisena kaikuna. Bella, pysy hereillä, ole kiltti. Hän tunsi Edwardin pitelevän häntä, hänen jäisen kosketuksensa ollessa jyrkässä kontrastissa hänen polttavaan kuumeeseensa. Sitten pimeys nielaisi hänet. Kun Bella avasi silmänsä, maailma oli muuttunut. Auringonvalo suodattui puiden lomasta oudolla kirkkaudella, heijastuen hänen ihostaan kuin kristallista. Tuulen ääni oli uskomattoman selkeä. Jokaisella lehdellä oli oma kuiskaus. Hänen näkönsä oli niin tarkka, että hän saattoi erottaa jokaisen kuidun mekkonsa kankaasta. Ja jano, hänen kurkkunsa paloi sietämättömästi. Kuiva, raaka liekki, joka vaati sammuttamista. Hän nousi istumaan liian nopeasti, liikkui sulavasti tavalla, jota hän ei tunnistanut. Hänen kehonsa toimi vaistomaisesti, ilman kömpelyyttä tai väsymystä. Hänen edessään Cullenit katsoivat häntä varovaisesti. Carlis näytti rauhalliselta, mutta huolestuneelta. Esme, surulliselta. Jasper oli jännittynyt, valmiina pidättelemään häntä. Alice hymyili hennosti, mutta hänen katseessaan oli jännitettä. Emmet ja Rosalie tutkailivat häntä uteliaina. Ja Edward katsoi häntä sekoituksella rakkautta ja kauhua. Bella. Hänen äänensä oli vain kuiskaus, mutta Bella kuuli sen täydellisellä selkeydellä. Bella avasi suunsa vastatakseen, mutta silloin hän tunsi sen. Tuoksun. Edwardin tuoksu oli huumaava. Vastustamaton houkutus. Hänen kurkkunsa paloi uudella voimalla. Ennen kuin hän tajusikaan, hänen lihaksensa jännittyivät. Edward astui askeleen taaksepäin. Ei, Bella syöksyi häntä kohti. Alice ja Jasper pysäyttivät hänet ennen kuin hän ehti Edwardin luo. Syvä, matala murina karkasi hänen kurkustaan, ääni, jota hän ei ollut koskaan aikaisemmin päästänyt. Hän kamppaili heidän otteessaan, mutta Jasper piti häntä lujasti kiinni. Bella, rauhoitu. Hänen äänensä oli käskevä. Minulla on jano. Hänen oma äänensä kuulosti erilaiselta, musikaalisemmalta, mutta myös uhkaavammalta. Carlisle astui eteenpäin. Meidän täytyy viedä hänet metsästämään. Nyt heti. Bellan vaistot työnsivät häntä juoksemaan. Kukaan ei tarvinnut kertoa hänelle mitä tehdä, hänen kehonsa tiesi jo. Jokainen lihas toimi täydellisellä tarkkuudella, jokainen solunsa keskittyi yhteen ainoaan päämäärään, janon sammuttamiseen. Hän näki puuman ennen kuin se näki hänet. Hän hyökkäsi, hänen hampaansa upposivat sen lihaan ja lämmin veri virtasi hänen kurkkuunsa. Hän tunsi alkukantaisen nautinnon, täydellisen tyydytyksen, mutta se ei ollut tarpeeksi. Se ei ollut sitä, mitä hän todella halusi.
Kun hän palasi Cullenien luo, hänen mielensä oli kirkkaampi, mutta kamppailu sisällä jatkui. Edward vältteli häntä. Hän ei koskenut häneen, ei katsonut häntä pitkään. Eräänä yönä, kykenemättömänä kestämään sitä enää, Bella meni hänen huoneeseensa. Aiotko puhua kanssani vai vältellä minua ikuisesti? Edward katsoi ylös, hänen kasvonsa olivat kärsimyksen peittämät. En halunnut tätä sinulle. Bella puri hampaitaan yhteen. Se ei ollut sinun päätöksesi, mutta se oli minun syytäni. Bella astui lähemmäs pysähtyen hänen eteensä. Olen mitä olen nyt, ja rakastan sinua silti. Edward sulki silmänsä kivusta. Bella, olet nyt vaarallinen minulle. Uskotko, että aion tappaa sinut? En tiedä. Hänen äänensä oli hiljainen, täynnä ahdistusta, mutta tiedän, että haluat sitä. Bella tunsi kurkkunsa kiristyvän. Se oli totta. Edwardin veri oli hänen suurin halunsa, mutta hänen rakkautensa oli vahvempi. Taistelen tämän puolesta, hän kuiskasi. Sinun puolestasi, meidän puolestamme. Ja hän taistelisi rakkaudestaan, kadotetusta ihmisyydestään ja jokaisesta hetkestä heidän yhdessä ollessaan, vaikka kuu värjäytyisi veripunaiseksi ikuisiksi ajoiksi.